Nykyään ehkä monet luulee, että maahanmuutto ja sen mukana tuomat haasteet on modernin maailman ongelma. Mutta tosiasiassa niin kauan kuin ihmisiä on ollut, niin ollaan muutettu paikasta toiseen ja ollaan kohdattu sen mukana tuomat haasteet. Koranissa Jumala kertoo meille, kuinka profeetta Abraham, rauha olkoon hänelle, muutti vaimonsa Hagarin ja poikansa Ismaelin kanssa uuteen maahan ja sanoo, kuinka ensimmäisistä asioista, mitä Abraham teki siellä, oli, että hän rukoili ja sanoi, Rabbi al hadha baladan amina, Herra, tee tästä maasta turvallinen maa. Ja se on jokaisen muslimin halu, että asuu turvallisessa maassa, joka se hyvän ihmisen halu, että asuu turvallisessa maassa. Mutta tietenkin nyt viime aikojen ja viime vuosien tapahtumat on osoittanut meille, että sellaista kuin täydellinen turvallisuus ei ole olemassa. Että vaikka kuinka hyvin poliisi toimii ja Turun tapahtumissa saamme kiittää poliisia niiden ripeästä toiminnasta ja tosi hyvin toimivat siellä. Mutta vaikka kuinka hyvät poliisivoimat meillä olisi, niin täydellistä turvallisuutta ei voi saavuttaa. Ei voida estää, että joku ottaa puukon käteensä tai ajaa autolla ihmisten yli. Mutta mitä me voidaan tehdä on, me voidaan miettiä ja harkita, kuinka me reagoidaan näihin tilanteisiin. Mikä se meidän reaktio on tällaiseen tapahtumaan. Me voidaan reagoida niin kuin meidän urheat sankarit, niin kuin Häsän ja nämä muut nuoret miehet, jotka siellä laittoi henkensä ohalla menivät vastustamaan tätä tekoa ja auttamaan muita. Tai me voidaan reagoida niin kuin jotkut rasistit ja natsit on reagoinut tämän jälkeen levittämällä vihaa, levittämällä epäluuloa ja pelkoa kansan keskuudessa, peloittelemalla ihmiset, jotka kävelee kadulla, rikkomalla kauppoja ja niin poispäin. Eli se valinta on meidän. Annoitanko me periksi pelolle ja vihalle ja epäluulolle vai valitaanko me rauhan, rakkauden ja epäitsekkyyden tie? Mutta mä toivon, että sen verran kun mä tunnen suomalaisia ja Suomen kansaa, niin kyllä me valitaan se toka ja parempi polku. Kiitos.